Olipa kerran suomalainen kuvataiteilija, jolla oli unelma siitä, että hän jonain päivänä pääsee suomalaisten kuvataiteilijoiden joukkoon, jotka elävät tehden ainoastaan taiteellista työtä. Mitä? Hän teki kuvataidetta, minkä osasi ja milloin ehti. Päivät hän ahersi palkkatyössä, mitä sai ja tarvitsi eläkseen. Hän teki, unelmoi ja eli pienellä rahalla. Ei raha kaikkea ratkaise, mantraa hän hoki yrittäen saada taloutensa edes jonkinlaiseen kuntoon. Keskity yhteiskuntamme oravanpyörän pyörittämiseen, heitä nurkkaan luova ajattelutapasi. Suomalaisen kuvataiteilijan palaessa loppuun kärsimysnäytelmä päättyi hänen kohdallaan. Taloudellinen ahdinko sekä henkinen kärsimys kaventavat ihmisen näkökenttää. Työkiireet tappavat luovuuden kaikissa meissä. Valtaväestö Suomessa turvautuu ongelmien unohtamisessa alkoholiin tai muihin päihteisiin. Ahdistuksen purkamisessa turvaudutaan myös väkivaltaan. Tai itsemurhaan. Siinäkin voi epäonnistua. Burnoutien jälkeen voit saada ison reseptipinon mielialalääkkeitä ja hullun paperit. Kulttuuri tuottaa hyvinvointia, terveyttä ja pitkää ikää. Sielultaan terve kieltäytyy taiteilijan myytin kärsimyksen saattohoidosta. Mieluummin hullu kuin humalassa. Taiteilija koki terveemmäksi vaihtoehdoksi rikkoa kärsimyksen myytit. Hyppää oravanpyörästä ulos oman hyvinvointisi tähden. Voit kohdata kysymyksiä elämässäsi, joihin ei tarvitse antaa vastauksia. Miksi et ajattele loogisemmin, tulosvastuullisemmin, valtion sääntöjä noudattaen? Tarjoaako hyvinvointiyhteiskuntamme meille taiteilijoille pelkästään pestiä, että tekijä itse maksaa kaikki kulut ja menot? Luuletko saavasi apurahoja taiteesi tekemiseen, koska ne eivät luo sokerikuorutusta maamme rosoiselle pinnalle? Suomesta kiinnostavan tekee kulttuuri. Mitä järkeä on tukkia pieni puro, josta syntyy iso virta, jossa isot kalat uivat? Vuosien jälkeen kuvataiteilija valaistui erään näyttelyn purkamisen yhteydessä, jossa yhtään teosta ei ollut mennyt kaupaksi. Fire! Näyttelyn purkamisen jälkeen hän majoittui puretun raunion kellariin. Siellä hän paastosi 40 päivää syöden raunion kiviä ja puunpalasia. Paholainen kuiskutteli hänelle paaston aikana. Olet häpeä yhteiskunnassamme, jos et suostu oravanpyörän pyörittämiseen. Ehdoton ei taiteelle, se luo ihmiselle vaarallisen tavan ajatella itse. Heittäkäämme taide raunioille. Rahallisen hyödyn tavoitekulttuurin ei kuulu taide. Kun kuvataiteilija oli paastonut 40 päivää ja 40 yötä, hänelle tuli nälkä. 40. päivänä saatana astui sisään raunion kellariin, vei kuvataiteilijan sieltä kauppatorille, jossa Suomen liput liehuivat. Sitten perkele tuli hänen luokseen ja sanoi hänelle,
Jos kerran olet kunnon kuvataiteilija, niin miksi et istu täällä kauppatorilla ja tee muotokuvia ihmisistä elääksesi? Me taiteilijat emme kykene nöyrtymään ikuisesti yhteiskunnan muotteihin. Taiteemme olkoon virus yhteiskunnan ohjelmistossa. Sen jälkeen Paholainen vei kuvataiteilijan tornin huipulle ja asetti hänet siellä korkealle ulkoilmaterassille. Hän sanoi kuvataiteilijalle, juo itsesi humalaan ja hyppää alas. Onhan kirjoitettu. Et voi arvostaa itseäsi, koska sinulla ei ole rahaa, etkä ole kuuluisa. Kosta yhteiskunnalle ja poistu luotamme. Kuvataiteilija vastasi hänelle, juopon kostajan paras itsemurha on lopettaa juominen. Sitten hän pääsee selville vesille, voi jäsennellä oman elämänsä uuteen uskoon, unohtamatta oman arvon tunnetta ja sortumatta uudelleen yhteiskunnalliseen aivopesuun. Vielä saatana vei hänet meren rantaan, näytti hänelle Itämeren ja sen loiston ja sanoi, annamme sinulle tämän meren kaikki kalat, jos polvistut ja kumarrat meitä. Siihen kuvataiteilija sanoi, perkele, mene pois luovuuden estäjä. On kirjoitettu, luovaa ajattelutapaa täytyy kunnioittaa ja ainoastaan häntä palvella. Silloin luovuuden esteet, saatana, perkele ja paholainen, katosivat ja jättivät kuvataiteilijan rauhaan. Hänen luokseen tuli enkeleitä, jotka soittivat nokkahuilulla ilosanomaa ja palvelivat häntä. Mein Gott! Jimi Hendrix is burning! Ottakaa makkaraa! Jimi Hendrix tarjoaa! Täällä on kuumalla tulella.